있으면 한번 해볼게. 네요. 맛다 맛으로. Historiikki, elämänkerta, erään bändin toivottavasti ensimmäisen 10 vuoden tarina yksissä kansissa. Ja tämä herättää kyllä minussa sillä tavalla ristiriitaisia tuntoja, että kun itsekin lukee kirjaa hyvin ulkopuolisen silmin, että tämähän on täysin kirjailijan näkemys bändin tähänastista historiasta, että siellä tuli itsellekin välillä sellainen fiilis, että tollenkin on käynyt ja ai toi ajattelee tolla tavalla. Ja näin, mutta päällimmäinen fiilis kuitenkin on ehdottomasti se, että tämähän on äärimmäinen kunnia. Musta on hauskaa ja mielenkiintoista ja välillä vähän tuskastakin lukea tuota, mutta olen ehdottomasti ylpeä kyllä tuosta kirjasta, mutta tavallaan se on silleen, että okei, tämä on nyt tässä ja tietyistä syistä ehkä on kaikille hyvä, että pistän kirja hyllyyn jossain vaiheessa ja jatketaan. Laitatko sinä Tuomas pari Brasilia-fanille toista? No ilman muuta. Pannaan postiin. Aikamoinen vääntö oli kyllä kaikin puolin tehdä tätä, mutta toi itse pari kertaa kattonut läpi, niin olisi jopa itselle nousee kylmät väreet. Kyllähän tää on tietynlainen symbolinen highlight koko meidän uralla. No, tätä kekkaa varten oltiin treenattu 10 vuotta, voisiko sen näin sanoa, ja puitteet, kuten näkyy, niin oli ihan mielettömät, ja yleisö oli ihan mieletön. Jopa bändi soitti hyvin. Toi kaikki toi visuaalinen juttu, mitä tuolla on, videoskriinit ja pyrot ja valot ja kaikki, niin kyllä oli semmoinen once in a lifetime fiilinki, että ei mitään järkeä. Tässä on ihan hillitön fiilis vaan. Itelle tulee vähän semmoinen, voisiko se olla kapperan suoni viisutta kattoon. Kuitenkin viimeinen keikka Tarjan kanssa ja ensimmäisen aikakauden päätös. Kaikesta huolimatta kuitenkin hirveä ylpeys. Noita 3 muuta jätkää ja Tarjaa kohta. Tulee sellainen olo, että voi vitsi, onnistuttiin. Että niinku tekis mieli halata kaikkia noita tyyppejä tällä hetkellä. Se oikeesti, niinku, onhan toi hieno. Tuomas on uskomattomasti pysynyt vielä samana herkkänä kaverina, mikä se oli silloin 96-97, kun bändi aloitti. Hän ei ole koskaan yrittänyt esittää muuta kuin hän on. Eli siis ei ole yrittänyt esittää esimerkiksi helsinkiläistä rockaria, vaan on aina ollut, että mä oon se kiteen perukolta oleva kaveri, joka perusti bändin.
Ja ehkä tämä kiteen liputus just liittyy tähän kanssa, että alleviivaa sitä, että olemme aitoja. Please enjoy a Japanese atmosphere. Siellä on jotain makeinkin. En mä edes avannut se loppuun. Ihanaa. Pistä matkahuus tulemaan. Joo, kiitoksia. Ei muuta kuin, ota kahvi. Kaffe. Mikä?